Tämä on tosiaan viikon verran jo ollut semmoinen, että tämä kehrää, leipoo, että on niin kuin tyytyväinen. Onko sulla kuinka kauan ollut kissoja? Siis mulla on ollut aina kissoja. Että mä oon eläinrakasta. Lapsena en saanut pitää eläimiä, kun isä ei halunnut. Ja heti kun pääsin omille, niin mulla on ollut koiria ja kissoja. Että tämän emo tuli mulle 8-kuisena. Ja nyt tosiaan sitten synnytyskomplikaatioiden myötä niin menehtyi.